Mitä te mieltä? Joku aloitetaan? No niin, innokkaiva toi on mukana saanut menuvioomaa. Oikein paljon tervetuloa munkin puolestanne MaxBus 2017 messuille. Paljon nähtävää ja uutuuksia. Ja ensimmäinen kerta mulle kuitenkin, kun mä oon täällä ajamassa näytöstä, joten tosi kiva olla täällä teidän kanssanne. Jotkut teistä saattaa tietysti miettiä, että mitä tämmönen työtön mankkalainen tekee päivätyöksi muuta kuin ajelee tämmöisen mopolla. Me tehdään noita ajoneuvojen sisustoja. Ja tuolla Mercedes-Benz-osastolla itse asiassa on yksi meidän auto näytillä. Nelivetoinen matkailuautoksi varusteltu ajoneuvo. Ja jos haluatte käydä siellä katsomassa tai on tarvetta johonkin ajoneuvovarusteluihin, niin joko heihin tai muuhun voi ottaa sitten yhteyttä. Mutta mulla on pääasiassa kaksi syitä, miksi mä oon täällä tänään. Ensinnäkin mä haluan tietenkin näyttää, tai noin, otetaan vähän taaksepäin kuitenkin. Ehkä olisi ihan kohteliasta esitellä itteni. Eli mä oon Tommi Ahvola, Espoossa kotosi, triatlon 20 maailmanmestari. Ajan USA:ssa näitä näytöksiä, ja nyt muistin useamman vuoden täällä Suomessa, mutta tosiaan ekaa kertaa täällä MaxBus-messuilla. Tosiaankin kaksi syytä, miksi mä oon täällä pääasiassa. Ensinnäkin mä haluan näyttää, mitä näille trialpyörille pystyy tekemään tämmöisen pienellä alueella ja näillä esteillä, mitä tänne on tuotu teidän iloksenne. Mutta toinen ja tärkeimpi asia on, että sen lisäksi, että tänne tullaan katsoa tuoteuutuksia, niin kaikkihan on tullut pitää tänne hauskaa, eikö niin? Joo. Niin kertoo sen pienen salaisuuden. Eli mitä hauskempaa teillä on, mitä hauskempaa mullakin tulee olemaan. Eli aina kun näette jotain, mikä kiinnostaa ja on hyvän näköistä, älkää olko uijaa, pitäkää vaan kaikkea ääntä. Taputtakaa, huutakaa, mikä vaan tulee mieleen. Aika viileä ilma, niin tulepahan teillekin vähän lämpimämpi. Mitä äänekään pitää olla tosiaan, niin se aina innostaa mua hurjempiin temppuihin ja sitähän tänne on tullut katsomaan. On aika viileä keli, tuulinen sää ja toivottavasti ei ala sata tässä näytöksen aikana. Niin koitetaan vielä tätä äänijänteiden lämmittelyä. Joten mitä olette mieltä? Joku aletaan ajamaan? Joo, hyvä. Okei, pidäkää tuolla positiivista asetetta yllä. Ja nauttikaa supertia moottoripyörän näytöksestä. Että tämä alusta on hyvin kostea ja liukas tässä. Sen takia mä haluankin vielä varmistaa, että tietää kuinka pitkälti tässä voi tulla. Hyvin ainakin näytti siinä kohtaa vielä pito oleva. Lähdetään täältä toiselta puolelle. Vielä toinen varmistus siihen. Itse asiassa tuon etupyörälajon voi tehdä vähän eri tavalla. Tehdään vielä vähän eri versio. Eli tässä heittämällä takapyörän ympäri. Noin. Etujarru näyttää toimimaan hyvin. Nyt testataan takajarrun toiminta. Ja paras tapa siihen, mitä mä oon kehittänyt, on ajaa hiljaksen takapyörällä. Ja samalla ohjata tätä pyörää takajarrun kaasun. Ja tarttuu käyttöön avulla. Tää on se uvoissa osuus, kun jengi tykkää siitä NASCARissa, pistää jotain ympärää parisataan kierrosta. Pakko tuoda vähän Amerikkaa tänne Suomen maahan. Noin. Kaikki näyttää toimivan siinä ihan hyvin. Mutta ennen kuin aletaan ajaa näillä esteillä, niin kerrotaan muutaman sanan tässä lajista. Eli trailissahan kaiken ajo ei ole suinkaan vauhti, vaan enemmänkin pyörän hallinta ja tasapainoilu. Sillä kilpailut näitä erilaisten esteiden yli, tavoitteena pitää jalat pois maasta. Sillä joka kerta kun jalka osuu maahan, siitä tulee virhepiste. Mutta esteet, missä me ajetaan, ei ole totta kai näitä tietenkään helppoja. Ja sen takia näitä pyöristä pitää olla tosi hyvä kääntösäde. Koska joskus me saadaan vain muutama metri tilaa kääntää tämä pyörä ympäri, ennen kuin pitää ajaa seuraavan esteen yli. Ja itse asiassa joskus ei edes ihan normaali kääntösäde riitä. Ja sen takia me ollaankin kehitetty vähän erilaisia tekniikoita. Ja jos tarve vaatii, voidaan siirtää etupyörää puolelta toiselle tai takapyörää puolelta toiselle. Ja näin asetellaan tämä pyörä niin hyvin kuin mahdollista seuraava esteitä varten. Ja niin kuin sanottu, jarrujahan pitää pitää myös, eikö niin?
Mutta niin kuin sanottu, tässä pyörässä on 6 vaihdetta, mutta pakkia ei ole, ellei sit löydä tämmöstä sopivaa ramppia, niin silloin taaksepäin meno on. Mä tiedän, että ette tullut kuuntelemaan tänne mun höpinöitä, joten mitä olette mieltä? Aletaanko ajamaan? Joo, hyvä. Mennään vaikka tälle puolelle eka. Käännetään vielä vaikka tätä kaiotinta vähän. Mistä on vielä sen verran kohmeiset sormet tässä. Laitetaan tosta noin päin musiikkia. Mä en saa kovin hyvää korvaansa tässä kuskina olemista, mutta DJ:nä olemista, se on se kova korvaus. Aletaan täältä puolelta. Ajaan kaksoiskynnykset ylös. Ja aivan kuten mä jäädin tuossa tasamaalla, samaa tekniikkaa käyttäen, saadaan tää pyörä ympäri. Askellaan täältä alas. Niin kuin näette, tässä on pieni pohjapanssari tässä moottoripyörässä. Se auttaa sen, että voidaan liukkua noita erilaisten esteiden yli. Ja niin kuin varmaan näitä, tää takarengas näyttää melkein tyhjältä. Ja itse asiassa siellä onkin vain noin 0,3 kiloa ilmaa. Se auttaa vähän enemmän tämän pidon saannin kanssa. Varsinkin tänään, kun nämä esteet on todella tiukkaita. Tälle puolelle muuttaa ramppia. Siinä on reilu 2 metriä tyhjää. Ensimmäisessä näytöksessä tänään oli vähän ongelmia tämän kanssa. Oi, nyt me menisimme päälle. Liukkaus tekee ihmeellisyyksiä tuossa. Saadaan tuntumaan tähän toiseen ramppiin. Joo, eikä siinä muu auta, kun koittaa mennä tuonne 4 metrin korkeuteen. Oho, niin suoraan tänne tasanteelle. Sama juttu taas, ei ole paljon tilaa kääntää pyörää ympäri. Mutta itse asiassa muutakaan mulle, jos toi takarengas menee reunalle, ettei vaan käy mitään vahinkoa. Ei oikein kuulu ilmeisesti, siellä on hyvin tilaa. Mutta pyörä saatiin ympäri. Nyt ois halu ainakin mennä tuonne alas ihan elävien kirjoissa. Täytyy mennä tosi varovasti tuon pyramidin yli. Noin. Hiljaksen lastut tästä taas pyörää eteenpäin. Se meinas vähän haukkaa tuon etureijajarro siinä, mutta onneksi saatiin pidettyä. Vedetään vaikka uudemman kerran tänne ylös. Kääntää taas pyörä ympäri. Wow. Ups. No nyt en tiedä kuinka paljon taaksepäin enää viittii mennä. Tuolla aika reunalla. Mutta itse asiassa jalat silti pysyy jalkatapeilla, joten siltä puolen kaikki on ok. Varsinkin jos me saadaan tää pyörä jotenkin tästä ylös. Noin. Raileri heiluu täällä tänään. Vielä enemmän kuin tää huono tasapainoinen kuski. Pyramidi seuraava. Jälleen kerran ei ole hirveästi tilaa tässä ylhäällä keikkua. Mennään ihan hiljakseen tuosta alas. Näytänkin kuinka hiljaa näillä pystyy ajaa näillä pyörillä. Käyttäen molempia jarruja. Ja käytännössä pystyy pysähtyä melkein mihin vaan. Tänne eri kautta ylös tällä kertaa. Suoraan kolon yli. Äiti ei koskaan tykännyt tosta nurkanleikkometodista. Mitä te mieltä? Vieläkin jatketaan vähän. Joo.
noita viimeisiä hyppyjä. On hyvä lämpittää tätä rengasta vähän lisää. Saadaan maksimaalinen pito irti siitä. Samalla voi kaikki virheet kätkeä ton savuverhon taakse. No hyvä, kun näitä esnikoja ja niin monella eri tavalla näillä pihapyörillä. Siellä vähän enemmän vauhtia nyt tällä kertaa. Takapyörään suoraan noin esteen yli. Sille linjalle on lähdetty. Jatketaan samaan rataan. Noin. Lähetään vaikka toiseen suuntaan. Jos haluatte kuvaa ottaa samassa. Jos kuuluu mun selästä eikä pyörästä. Vähän freestyli tässä vaan. Nuorempana jalat meni paljon. Ne oli paljon rohkeampi. Toi on kaikki mitä tässä nykyään enää lähtee. Mä ei anneta se häiritä. Laitan vielä uudestaan tänne ylös. Vaikka kaikki rampit onkin ajettu. Itse asiassa tähän voitais vielä ajaa. Pysähdy. Kiitos. Jos haluatte joskus tietää, miltä oikeasti tuntuu, kun pelottaa, niin tulkaa tälle puolelle ajaa tällä pyörällä. On aika liukas keli täällä tänään. Mutta yleensä näitä ajapyörillä pystyy ajaa, tai pitäisi pystyä ajaa ylös. Kaikki mitä pystyy ajaa alaskin. Suurin piirtein. Mitä te mieltä? Korjataanko tätä vikaakin ramppia? Joo. Jos näette noin klompat tuolla tarjelle kyljessä, niistä ei puhuta. Joskus aina. Se hyppy vähän epäonnistuu ja trailerin tulee kompoja. Pyörät sinkoilee mihin sattuu. Mut jos semmonen käy, niin näyttäähän sekin aika makealta, eiks niin? Mutta toivota sitä ei tuu käymään. Tää on tosi liukas vauhdinotto täällä tänään. Niin kuin näet tätä märkä vaneria renkaat, ei oo hirveen hyvä yhdistelmä. Sen takia mun pitääkin ottaa täysteho irti tästä pyörästä, mikä mulla on. Ja mä en oo ihan varma, onko sekään tarpeeksi. Mä luulen, että mä tarvitsen tosi paljon kannustusta mun ystäviltä aina sillä puolella, eikö niin? Mä haluan, että me tehdään tää yhdessä. Ja lasketaankin yhdessä viidestä alaspäin ja sit pidetään niin paljon ääntä kuin mahdollista. Joo. Oletteko valmiita? 5, 4, 3, 2, 1. Ja nyt ääntä. Noi. Ei, kiitti oikein paljon avusta. Te olitte mahtavia. Odottakin, että mä tuun vielä täältä alas. Ei ehkä turvallisin, mutta nopein reitti. Noin. Se oli mun yleisnäytös tässä. Meillä on vielä yksi näytös kello 15, joten jos haluatte kuulla samat vitsit uudemman kerran, olkaa vaan ihmeessä tänne. Kiitos oikein paljon mun puolesta ja nauttikaa iltapäivästä täällä Max Plus 17 messulla. Kiitos.